Tiszta löydän ystäväni, missä on hän? Tiedän, että yksi vain voi ongelman poistaa. Sherlock Holmes aina keksii ratkaisun. Sherlock Holmes, sinun aina turvallun. Etsit joka kolkan, kunnes löytyy taas hän. Sinun avullasi taas mun onneni loistaa. Sherlock Holmes aina keksii ratkaisun. Sherlock Holmes, aina sinuun turvaudun. Sulla on voimaa viisautta, kun on sankarin. Mä kaltaistasi toista löydä en. Taas ratkeaa sun älylläsi kulma-ankarin. Sä autat meitä eteenpäin, oot ainutlaatuinen. Maailmassa rauhan kuinka turvata pois. Riennät apuun juuri kun on tilanne vaikein. Sherlock Holmes aina keksii ratkaisun. Sherlock Holmes aina sinuun turvautuu. Sherlock Holmes aina keksii ratkaisun. Näkemiin. Kosolti kuvia. Kaikki Holmesista. Tietty tollot. Olen perusteellinen mies. Kehittelin hiljan nerokkaan suunnitelman. Enää se Holmesin kutale ei Moriartia huijaa. Kertokaa toki. Tiedän, miten hankkiudumme Holmesista eroon ikuisiksi ajoiksi. Kuulitko tuota? Juu. Kohta tekin tunnustatte, että laatimani juoni on aivan loistava. Täällä pitäisi siivota. Smiley! Unohda kärpäset! Meillä on kädet täynnä työtä, mikäli mielimme nujertaa Holmesin lopullisesti. Katsokaa kuvia tarkkaan. Olen löytänyt Holmesin heikon kohdan. Holmes murtuu, kun saa naisen näppeihini. Tässä on meidän kohteemme. Turkasen nätti likka. Holmesin taloudenhoitaja Marie Hudson. Hänestä saamme oivan syötin. Ihan silmä lepää. Mitä me sitten tehdään? Me sieppaamme hänet. Ei kai, mutta kun... On pakko. Se on ainut keino. Selkisi! Te otatte sen rouvaksi! Idiootti! Tuhmaa! Naurettavaa! Punaastutte! Imbesilli! Kerjäät huonoosi! Teettekö te koetta? Teemme. Ei kannata mennä sisään. Varatkoon. Tässä on tämän aamun posti. Samaa vanhaa. Holmes! Tuliko postissa mitään mielenkiintoista? Mitä hyötyä tuostakin kokeesta mukaan on? Tämä on vain pientä aivovoimistelua. Apteekin lasku, auton vuokra. Ei mitään mielenkiintoista. Taivahan vallat. Watson, mentiin. Minne nyt? Kaupungissa on tapahtunut rikos. Tulemme teeaikaan. Näkemiin! Onkohan tämä herra Holmesin asunto? On. Tuokaa tänne!
Mitä te oikein... Arkku on tehty mittojen mukaan. Laatutyötä. Arkkuko? Tässä on nyt jokin erehdys. Ei toki, koko näyttää juuri sopivalta. Kenelle se on? Jaa, unohdin kertoa. Se on teille. Mainiota. Varovasti nyt. Ihan kuin prinsessa Ruusunen. Teitkö ilma-aukon? Tietty. Varovasti! Mahus, taas väärä hälytys. Katso! Rouva Hudson piteli tuota ruukkua, kun lähdimme. Täällä haisee selvästi eetteriltä. Ovessa on viesti. Moriaati. Me sieppasimme rouva Hudsonin. Jos tahdotte vielä nähdä hänet, odottakaa ohjeita. Toivoo Moriarty. Hän siis sen väärän hälytyksen järjesti. Mitä nyt tehdään? Odotellaan ohjeita. Koisaa vielä! Onko se vainaa? Eetterin vaikutus lakkaa pian, Toope! Hei, proffa! Se ei liiku! Kita kiinni, hän vain nukkuu! Proffa, tapoitte Ruususen! Pösile, älä nyt ole typerä! Moriartin ei tarvitse tappaa! Murhaaja! Ei, se onkin elossa. Mitä kuuluu? Mitä minulle oikein on tapahtunut? Minähän sanoin, että hän vain nukkui. Minkä hakemaan neidille teitä ja Sherryä ja Sassin sittenkin? Tarttisikohan sitten mennä? Oikis! Juu! Kuhnustelijat! Voinkos minä olla teille avuksi? Smailihan taitaa olla ihan poissa tuolla altaan. Täh! Sherrypullohan on tyhjä! Kirjahyllyssä on toinen. Täh? Mistä sinä sen tiedät? Tästä puhutaan vielä. Taivaan vallat! Minut on siis siepattu. Tismalleen olette panttivankia, teette mitä käsketään. Maistuisiko teikka sherryä tai kumppanen kuumaa teetä? Sherryä, kiitoksia. Kas tässä, kaunis neiti. Kiitoksia, herra. Kuka te olette? Kuulitteko, kutsui herraksi. Nolottaa kamalasti. Meikä on Smiley. Soo paikki nyt! Tämä on minun piilopaikkani, olen ylpeä siitä. Vaikka kuinka huutaisitte, kukaan ei kuule teitä. Minusta te tarvitsisitte vaimon. Vaimonko? Mitä minä vaimolla? Jaa. Onko täällä sotkuista? Me ollaan totuttu tähän. Voisin vähän siivota paikkoja, jos kerta joudun olemaan täällä. Siivota? Ei Nerolla ole aikaa siivoamista ajatella. En minä teidän rauhaanne häiritsisi. Miehenne varmaan auttaisivat minua. Tottahan toki! Hei kunkin! Hei, näkemiin! Näkemiin! Meniköhän tämä oikein? On tässä nyt kyllä jo joku tovi ehditty vartoa. Olen ollut koko ajan läsnä, hyvät herrat. Nostakaa kuulutorvi. Vai puhelin? Älä kisko, Holmes!
Mitkä ovat ehtonne? Tiedän, että te olette järkevä mies. Pyydän vain pientä palvelusta, mutta se on tehtävä huomisiltaan mennessä. Haluan Kansallismuseossa esillä olevan taulun, Mona Lisan. Taulu vastineeksi rouva Hudsonista. Juuri. Vaihdamme vain kahden kauniin naisen paikkaa. Jos se morjaati tekee jotain rouva Hudsonille, niin mitä me teemme? Teemme sen, mitä hän pyytää. Et ole tosissasi. Ei Mona Lisaa voi varastaa. Pelkäänpä, ettei meillä ole valinnanvaraa. Nyt ansaa virittämään. Komissaario, tämä kirje tuli juuri äsken. Joku varmaan valittaa naapurinsa kissasta. Aion varastaa huomenna Mona Lisan Kansallismuseosta. Turvatoimiin on turha ryhtyä, SH. Haisee tupakalta ja kemikaaleilta. Sherlock Holmes! Mahdotonta! Viritin ansan. Nyt odotan, että Lestrade pidättää Holmesin. Nyt vedän henkeä ja nautin tulevasta voitostani. Mitä? Tulinko väärään kellariin? Tervetuloa kotiin. Onpa siistiä. Ruoka on kohta valmista. Riisukaa hattunne ja takkinne. Toki. Tervetuloa, proffa. Oi, opas. Mitä on tapahtunut? Istumaan. Toivottavasti maistuu. Tuoksuu munuaispiiralta. Smiley kertoi, että munuaispiiras on lempiruokanne. Minulleko te sen laitoitte? Mikäs nyt tuli? Onko teillä maha kipeä? Ettäkö te taulapäät tajua? Kukaan ei ole ikinä ollut minulle leikkiltti. Sama täällä, ei minullekaan. Olen pahoillani, mutta te olette silti panttivanki. No sillä hyvä. Minä ymmärrän. Liiketoimet täytyy toki hoitaa. Syökää nyt, ennen kuin ruoka jäähtyy. Hyvää ruokahalua. Munuaispiirasta! Rakasta, ei rakasta, rakasta, ei rakasta, rakasta, ei rakasta, ei rakasta. Rakasta minua! Rakasta. Oletko lähdössä asioille? Jo vain, muru. Menen ryöstämään pankin. Ole varovainen. Tule ajoissa kotiin. Hei sitten! Minä voitan. Tällä kertaa minä voitan Holmesin! Hiljaista. Niin. Hän ei ole hievahtanutkaan 3 tuntiin. Kirje saattoi olla huijausta, mutta pidetään silti vahtia. Joo. Onko kukaan lähtenyt talosta?
Vanha pariskunta hetki sitten. Mitä tuo on? Voi ei! Tule mukaan! Mitä nyt? Kohta näet! Voi ei! Lisää miehiä museoon! Selvä! Hän on tosissaan. Meitä vahtinut mies oli siis Lestradin apuri. Moriarty antoi poliisille vihjeen. Eikö hän haluakaan sitä taulua? Ei, Watson. Hän haluaa nöyryyttää meitä. Jaa. Kuinka se on? Miten menee? Rauhallista toistaiseksi. Paljon ihmisiä. Vaikka kuhisee poliiseja, tästä Holmes ei selviä. Kyllähän on hieno. Katso, näetkö? Kuinka Tietä, päästäkää läpi. Täällä alkoi yhtäkkiä vilistä rottia. Mitä? Taulun ponssu. Hän onnistui. Hyvä luoja. Viesti. Katsotaanpa. Parahin komissaario, lainasin taulua. Palautan sen huomenna. Vai lainasi? Kuinka voi päästä? Päiti! Joka Iikka pysyy paikoillaan tai teidät pidätetään. Varas on vielä tässä salissa, joten teemme kaikille ruumiin tarkastuksen. Herrat jonoon oikealle ja rouvat vasemmalle. Taulu on iso, sitä ei ole helppo piilottaa. Kaikki herrat on tutkittu. Rouviltakaan ei löytynyt mitään. Vai niin? Olemme tavanneet. Anteeksi. Tämä on törkeää. Pyydän anteeksi, voitte mennä. Miten hän teki sen? Miten hän vei taulun pois täältä? Vaikka Holmes onkin veriviholliseni, täytyy myöntää, että mies on taitava varas. Joudunko taas arkkuun? Joudutte, mutta sitten pääsette kotiin. Tämä on varmaan ansa. Luultavasti. Ollaan perillä tuossa tuokiossa. Pääsen pidättämään rikollisen. Toimme teille sen maalauksen. Missä rouva Hudson on? Rouva Hudson, onko kaikki hyvin? Toki. Näyttäkää nyt Mona Lisaa. Mitä? Te siis varastitte maailman kauneimman maalauksen? Tuo taideaare on kansallismuseon omaisuutta! Kuinka törkeä teko! Poliisi! Poliisi! Ottakaa varas kiinni! Poliisi! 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 Tulkaa, pojat! Komissario! Nuo kelmit kähvelsivät Mona Lisan! Tämä oli siis ansa! Se oli Holmesin loppu. Tästä sinä et selviä! Juuri tuon minä halusinkin kuulla. Oho, se on revennyt. Tuhositte mestariteoksen! Komissario, selittäkää te. Toki.
Yritin päätellä, miten varas oli vienyt maalauksen pois museosta, kun taulusta solahti yhtäkkiä seinän värinen paperiarkki. Arkin takana oli selitys. Tämä on jäljennös. Jäljennöskö? Ei! Taas meni pieleen. Peli ei ole pelattu. Rouva Hudson on vielä täällä. Aiotteko kenties lentää pelastamaan hänet? Hän ei tajua. Ei. Joki on niin matala, että lapsikin kahlaa sen yli. Mitä? Se on totta. Kimppuun! Pakoon! Älkää ruhjoko sitä arkkua! Älkää antako periksi! Älkää päästäkö karkuun! Hyvä! Saavuta vene! Nyt nappaa vene! Pitäkää lujasti kiinni! Hop! Rouva Hudson, onko kaikki hyvin? Pahoittelen aiheuttamaani vaivaa. Rouva Hudson, minun täytyy jättää teille tähän, koska Holmes ja Watson ovat täällä tuota pikaa. Kiitos. Toivottavasti tapaamme vielä. Ehkä elämäni olisi erilaista, jos olisin tavannut aiemmin teidän kaltaisenne suloisen olennon. Lupaan, etten enää koskaan käytä teitä aseena kamppailussani Holmesia vastaan. Hyvästi. Meikä pojan onnenoppa saatte sen. Kiitos. Suloista suloiselle. Kiitos. Näkemiin. Näkemiin. Sassin! Heikun keikun. Mätön! Siinä hän on. Pysäyttäkää. Rouva Hudson. Onko kaikki hyvin? Te tulitte vihdoinkin. Jouduitte kokemaan kovia. En lainkaan. He olivat täydellisiä herrasmiehiä. Niinkö? Sherlock Holmes aina keksii ratkaisun. Sherlock Holmes, sinun aina turvaun. Sherlock Holmes, aina keksii ratkaisun. Sherlock Holmes, aina sinun turvaun. Sulla on voimaa viisautta, kun on sankarin. Mä kaltaistasi toista löydä en. Taas ratkeaa sun älylläsi pulma-ankarin. Sä autat meitä eteenpäin, oot ainutlaatuinen. Maailmassa rauhan kuinka turvata pois. Riennät apuun juuri kun on tilanne vaikein. Sherlock Holmes aina keksii ratkaisun. Sherlock Holmes, aina sinuun turvaun.